Suomalainen mies on äärimmäisen taitava naisten kanssa. Sä olet ostanut kaljaa minun rahoilla. Tavahaa. Suomi on pullollaan mukavia ja ystävällisiä ihmisiä. Digiboksi hankkiminen perjantai-iltana keskellä korpea on ihan helppoa. Nyt tuli kyllä semmoista lööperiä, että eikä me puhaluteta koko kööri. Älä ole onneton. Melkein kaikki laitteet on. No toiko se sen boksi? Siinä oli pari muuttujia. On meillä stereot, televisio, mikroaalto, uuni ja videonauhuri.